Moikka vaan taas täältä Arken seurakunnasta ja Jeesus parantaja Hyttää Raamattukoulusta. Mun nimi on Katja ja mä haluan tänään kertoa sulle jotain siitä, mistä mä ehkä sain niin kuin kaiken suuremman ilmestyksen silloin, kun mä kävin Raamattukoulua. Meillä oli semmoinen opettaja kuin Peter Nordberg. Ja hän opetti niin kuin sovituksesta. Mä olin aikaisemminkin kuullut siitä, niin kuin tästä vaihtokaupasta, mikä Jumalalla on meidän kanssa. Mutta tässäkin hetkessä, kun mä sulle puhun tätä asiaa, niin mä voin mennä siihen hetkeen, kun mä kuuntelin kotona niitä opetuksia ja tajusin sen, minkälainen voitto se, mitä Jeesus on tehnyt mun ja sun puolesta ristillä ja voittanut vihollisen vallan, on mun ja sun elämässä. Se on sellainen voitto, että silloin multa putosi kaikki kahleet ja niin kuin tuli semmoinen vapaus. Mä tajusin jotenkin, että se kaikki on valmistettu ja mun tehtävä on vaan ottaa niin kuin se vastaan. Sen Jeesuksen Kristin työn kautta, minkä Jeesus on tehnyt meidän puolesta. Ja mulla on sulle siihen aika hyvä apuväline tässä. Tämmönen kirja kuin Älä anna menneisyyden varastaa tulevaisuuttasi. Meidän pastori Linda Pärling on sen kirjoittanut. Ja hän kuvaa tässä hyvin sitä, että miten sä voit sovittaa sun menneisyytesi Jeesuksen kanssa ja elää vapaana. Ja mä haluan täältä lukea sulle pätkän. Mitä se sovitus voi olla? Ensimmäinen askel sovitettuun menneisyyteen on nähdä, että se on sovitettu ja ottaa sovitus vastaan lahjana. Sana sanoo, että koko meidän syyllisyytemme on naulittu ristille. Kyllä, koko sinun menneisyytesi on siellä. Nyt saatanalla ei ole mitään, mistä syyttää sinua. Kaikki on maksettu, kaikki on sovitettu. Se antaa sydämesi rauhan ja kiitollisuuden. Kiitä Jumalaa ja anna kiitoksen täyttää koko sielusi. Sinut on sovitettu Jumalan kanssa. Mitään ei ole sinun ja Jumalan välillä. Jeesus on valmistanut sinulle elämän tien. Hän on puhdistanut oman tuntosi kuolleista teoista ja nyt voit palvella Jumalaa hengen uudessa elämässä. Joka on rakkauden voima. Tämä on ensimmäinen suuri askel. Tämä kirja kertoo myöskin hyvin siitä, miten Pyhä Henki voi nostaa sieltä sun menneisyydestä semmosia muistoja, ajatuksia, tunteita, mitkä sun olisi hyvä käsitellä yhdessä Jumalan kanssa. Ja antaa mahdollisesti anteeksi, niin sä pääset vapaaksi. Yksi hyvä esimerkki, mikä on Raamatussa, on Paavali. Ja tämä kirja myöskin kertoo siitä, että miten Paavali koki sen sovituksen yhdessä Jumalan kanssa. Hän uskalsi olla avoin sen menneisyytensä kanssa. Ja mä luen sulle tämän pätkän tästä Lindan kirjoittamasta kirjasta, mitä Linda ajattelee Paavalista. Paavali ei kieltänyt sitä, että menneisyys oli osa hänen elämäänsä, mutta se oli osa, joka nyt kokonaisuudessaan kuului Jeesuksen sovintoveren alle, eikä sillä ollut mitään valtaa häneen.
Tehtyä ei saanut tekemättömäksi, mutta nöyrästi hän pystyi myöntämään, että hän selvästikin toivoi, että kaikki sen saisi tekemättömäksi. Mutta tehtävänsä edessä kutsussaan ja tehtävässään hän oli rohkea ja peloton. Paavali toi hyvin selvästi esille sitä, että nyt en elä enää minä, vaan Kristus elää minussa, niin kuin Galatalaiskirje 2.20 sanoo. Ja kun sä oot tullut uskoon, niin tämä sovitus on voimassa tänäänkin. Me jotka uskotaan Jeesukseen, niin meidän jokainen päivä voi olla sovitettu Jeesuksen ristillä. Sä voit elää vapaana. Ja mä toivon semmoista vapaudesta käsin olevaa elämää sulle tänään. Sovitettua elämää. Ja jos sä haluat hankkia tämän kirjan itsellesi, niin sä voit mailata meille sinne info@arken.org. Siunausta sun päivään tänäänkin.